No niin. Taas ollaan lenkillä. Lauantai-lenkki. Ja tullutkaan kuvattua vähän aikaa, kun on ollut niin pimeätä, ettei kamerassa riitä mitkään tehot. Otetaan tästä tämmönen pikku juttu taas. Saatais tupea jotain hyvää matskua. Kara sinä ihmettelee. Menee koira tuossa vieressä. No niin, lumihaava. Mennään taas. Joo, jatketaan. Mennään. Lähdetään sitä polkua eteenpäin. Noniin, mennään. Siitä. On kyllä tosi kaunis keväinen keli. Tai siis edes tammikuun loppu vielä. Tää on kyllä, tai sanoo, että on kyllä kelit kohdalla taas. Ihana tosi talvista kyllä. Hienon näköisesti. Hyvät hajot. Ja varmaan arvata saattaa, niin ollaan taas koirapuistolle menossa, mutta se kestää. Niin päästään sinne, niin ihmetellään lisää. Ja mennään vaan. Possujono. No ei. Aina pitää koittaa koiraa kulkea vierekkäin tämmöisellä pienellä poljetulla uralla. Just mahtuu. On kyllä keli. Hienoa. Hyvät hajut. Taas mennään. Auringonpaiste tuo vaan hyvin huulille. Auringonvalo. Talvinen näkymä. Tulee vähän sellainen kevään fiilis pikkuhiljaa. Ihan mahtavaa. Ei tästä paljon niinku enää homma pysty paranemaan. Lunta, pakkasta, tyyntä, auringonvalo. Kuppi kuumaa kahvia olisi tietysti kova sana, mutta sitä nyt ei tullut mukaan. Mutta seuraavalle reissulle sitten ottaa kahvi termarin mukaan, kun lähtee tänne viiputtelemaan. Olisi kyllä kova. Mennä. Niin. Ei mitään suuttuu, kun ei päässyt koirapuistoon. Tätä asiaa jarruttelee, kun porukkaan ei voitu mennä. Lähdettiin eteneen. Niin tykkää istua aina välillä. Suuttuu mulle. Katsotaan, jos päästäis vielä sitten myöhemmin. Yritetään päästä sinne. Ja alko talustella eteenpäin. Mennään tyyppi. Mennään. Hyvä. Jatketaan matkaa. Hyvät haisut.
No jatketaanko eteenpäin? Mennä. Ei mitään. Taas ihmetellä. No tuleepahan tässä vähän näkymisen totuus tästä touhusta. Ei ole niin semmonen tehty, että kaikki menee nappiin ja kaikki on tosi hienoa. Nää menee kuunnelmaan. Nää menee tosi hienosti. Ei vaan pitää vaan muistaa, ettei hosu. Ja rauhassa eikä kiire. Itelle ei pala pälliä, koirat viihtyy. Mun mielestä kaikkein tärkein. Kaninkakka-operaatio. Operation Kaninkakka. Se on kova. On kova juttu. Se syö kaiken. Seksen lempinimi on Massu. Sen takia se syö kaiken. No. Lähdetään tonne jonnekin. Kiertelee ja kattelee. Täällä on näitä sodan ajalta näitä kaikenlaisia bunkkereita ja juoksuhautoja täällä Kannelmäessä. On näistä tietysti tulee omanlaisessa fiilis näistä rakennelmista. Muistuttaa vähän sitä historiaa, että kaikkea me aina niinku elokuvissa. Täällä näitä sinne meni yksi tutkimusmatkailija sinne alle. Tupaimi pois sieltä, kun siellä voi olla vaikka mitä jännää. Siellä voi olla vähän kaikennäköistä ikävää. Tämmösiä. Näitä kannattaa käydä ihmettelemään näistä. Vähän sisältöä näihin koiralenkkeihinkin. Niin. Ei tule itselle niin kauhean tylsää käydä samoja polkuja, kun hän kattelee uutta välillä. Ai semmonen. Niinkö se oli? No se on semmonen kolo, niin. Niin. Se on semmonen paikka. Joo. No niin. Joo, Askilla on taas paljon asiaa. No niin, jatketaan matkat. Mennään. No niin, nyt päästiin koirapuistoon tilaan. Tänne vähän ihmettelee tätä tilannetta. Näin. Täällä hetkiä, katsellaan mitä nää touhuu tehdään. Mitäpä ne muuta kuin tätä leikkiä. No sehän on parasta. Saavat painia kesken. Purkaa vähän patoutumia.
Pimut. Pimut. Hyvä. Taas vähän rauhallisemmin väliin. Hyvä tintti, kara, tinttinen, tinnänen, häntöri, ei siihen näkyviin. Niin, tintti, tyttö. Tyytti. Tyytti, tyttö. Rinsessä. Joo, rinsessä. Pitää kytätä tota meidän junnua. Toinen on tuo portilla ja kattelee ohikulkevia koiria ja toinen kyttää sitä. No, hyvä. Niin, ja sitten taas painitaan. Tyypit. Kaara. Ärrimurri. Ärrimurri, niin. Niin se on. Heh. Lumihauva taas vauhissa. Lumikinoksen päälle parkkiin tähän tien viereen ja kattelee maisemia. Se varmaan viihtyisi vaikka kuinka kauan tuossa katsella ohikulkevia autoja ja ihmisiä ja koiria ja kaikkea. On melko sijoituksina hasket. Ja semmosia sijoituksia kyllä. Näin. Siinähän sitä hyvän katsella. No niin, kohta ollaan kotonakin. Vielä pikkumutka ja sitten ollaan kota. Ollaan tästä taas oltukin. Viimeksi taisin kuvata tästä samasta kohtaa. Sekkaan. Mikäs täällä olisi? Karalla oli niin kiire possuttelemaan, ettei se kerennyt ottaa spaljaata pois. No, ei ole hyvä. Nyt voi vähän possutella, olla rauhassa. Ja me oltiinkin. Kätellä vähän aikaa taas pärjää. No, siinä se on se. Lenkki suoritettu, semmoinen 3 tuntia siinä meni. Tälle lauantai-aamu ensimmäinen aamulenkki. Tai siis aamulenkki 3 tuntia. Sitten olisi vielä pari lenkkiä jäljellä. Katsotaan paljon tänään sitten kokonaisuudessaan mennään, mutta eiköhän se karvotyyppi vähän aikaa tuolla pärjää.